Aivan! Minuutti mennyt, Tuomo. Minuutti mennyt. Ai rauhas vaan. Aivan rauhas. Ja rauhas. Pikkuhiljaa, pikkuhiljaa. Mutta pidä alhaalla se siellä. Kaveri haltuun, nettitosti alkaa pois sieltä. Oikein käsi kainaloa. Kiinni vaan se. Kiinni Suvi se kaardi. Selkää vaan, selkää vaan. Polville, polville. Hyvä ja ylös, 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 ylös. Aja. Hyvä. Ja rauhoita. Ei mitään hätää. 2-0. Saatko se näytön? Sait Suvi pisteet! Kaardi on auki, huomaa. Ja sitten muista ota underhookki heti. Ota underhookki, pää pois ja käsi jää sinne. Astu yli vaan, peruuttaa pois vaan. Paina se mattoa, paina se mattoa. 5 jäljellä, Tuomo. 2 takaa. Hyvä, kierrä vaan Suvi sieltä, kierrä. Varo sitä kättä. Roolia, kaveri alas. Hyvä! Kierrä sivulle, saksaa sieltä kyljelle ja sivulle, hyvä. Hyvä, polvi lonkalla vaan. Ohi on jo. Ja lantio alas. Vedä kaardi kiinni sinne vaan. Jalat yhteen. Nyt otat sen pään pois sieltä. Tuomo. Odota maltilla vaan, ota se pää ensin pois ennen kuin teet muuta. Kädet leveällä, lantio alhaalla. Jalat yhteen siellä sen takapuolen takana. Jalat yhteen siinä. Pidä Suvi jalat yhdessä! Noin siellä päälle, noin. Kaardi kiinni. 5-0 takaa. Heti selkään! Pää pystyy sieltä. Pää pystyy, jos ei muuta lantioposture. Hei! Yritä suoristaa itses, kättä väliin vaan. Lantio haltuun. No niin, nyt pää pois siellä, hyvä. Pidä kaardi kiinni, ota happea ja rauhoitu vaan. Sä johdat vielä 2-0. 2 minuuttia aikaa. Niskan takaa. Vasemmalla niskan takaa. Tuomo 3 jäljellä. Nyt tarvii tehdä. Hyvä. On tappio. Selkää Suvi, selkää. Pysy päällä, noin. No oli, ota se kiinni vaan. Pystyy lantioille. Selkää, sä tuut sieltä vielä, Nouse jaloille. Kontille. Suvi polvilleen, kiertää selkän, polvilleen. Pysy Tuomo päällä. 2,5 Ja jäljellä. pysy siinä, hyvä, pidä rauhoita. Minuutti 2. Olkapäätä kurkulle. Hyvä, pysy sisällä siellä. Missä pisteet on? Vasenta polveen sisään. 2 minuuttia jäljellä. Käännä lantio Suvi sinne vasemmalle. Käännä vaan. Troolaa. Suvi, pää pois. Hyvä. 2 Anna mennä vaan. Puske. Polvi lantiolle. Hyvä. Pää haltuun! Tulisiko niitä pisteitä nyt pian? Hyvä on, tää osui, hyvä on. Polveen sisään, palautuskaari, 30 sekkaa jäljellä. Yli vaan. Miksei mistään tuu pisteitä, sehän oli taas kaardinoita. Tuomo 1,5 jäljellä. Siinä oli kaardi ja se ohitettiin. Suvi johdat 2-0, pidä siinä vaan 15 sekkaa aikaa. Kun se tulee ohi, niin se... Ei mitään hätää. Pidä Suvi siinä! Pidä se siinä. 12 sekkaa aikaa, pidä paino vaan. Hyvä, päämatos vaan siellä, 2 sekkaa, hyvä Suvi.
Hyvä Suvi! Tuomo, minuutti! Minuutti jäljellä. Miksi mistään ei tuu pistetä? Mä tajun täältä. Hyvä Suvi. Neljäkymmentäviisi sekkaa. Puoli minuuttia Tuomo, puoli minuuttia. Lähetäänkö? Haipaa, haipaa, haipaa! Tuossa on palkintoja jakoa. Ei. Se ei ollut. 20 sekkaa Tuomo, 20 sekkaa. Kaikki peli. 15 sekkaa. 10. Hyvä Suvi. Ei mitään. Sellaista on elämä. Varmaan Suvi. Joo, mä annan ne Suville. Mä lainasin, mä vein ne tavarat. Joo. No niin Suvi, tuu jo. Varo pallo. Hyvä. Sitten ohi vaan. Paino päälle ja ohi. Paino päälle ja ohi. Siitä.